Terve. Nyt tämä videon aiheena on kiusaaminen. Kysymys kuuluu, onko sua koskaan kiusattu eskarissa, peruskoulussa, ammattikoulussa? Jos sinua kiusattu, minkälaisia arpia se kiusaaminen on sinun jättänyt? Ja minä olen henkilökohtaisesti on kiusattu eskarissa, päiväkorissa, peruskoulussa, ammattikoulun kanssa, niin kuin viimeisin vuosi asti. Ja nyt olen niin kuin sitä mieltä, että ollut aina, että syvimmät arvet, jotka ei koskaan parane, niin eivät näy päälle päin. Jos olet koulukiusaaja tai joku olet yleensäkin kiusaaja, lopeta sen saman tien, koska kiusatulle voi tulla elämänsä ajan aikaiset arvet siitä sinun kiusaamisestasi. Älä koske kiusaa, arvosta sitä toista ihmistä justiin samanlaisena kuin sinä olet, yhtä arvokkaan ja kunnioita kaikkia ihmisiä samalla lailla. Itsellä on erilaisuus ja tämä omalaisuus, mikä olen. Elikkä esimerkiksi tämä ADHD ja syntyperä ja se, että minun syntyperäni ei ole Suomi, vaan Kolumbia ja pääkaupunki Bogota. Sen takia minua on kiusattu koulussa, niin peruskoulussa kuin ammattikoulussa. Ja olen taistellut pienestä asti masennuksen ja ahdistuksen kanssa ja ollut semmoinen olo, että mikä minun on vikana. Ja mitä mun pitäisi muuttaa itsessäni, että olisin paljon enemmän hyväksyttympi. Mutta viime vuosien aikana olen tullut siihen päätökseen, että vika ei ole todellakaan minussa, vaan on niissä kiusaajissa. Niillä voi olla huono itsetunto tai oma elämä muutenkin vaan huonosti. Että ne purkaa sitä omaa pahaa oloa kiusaamiseen. Ja kiusattua ei koskaan saa jättää yksin. Ja jos sinä näet kiusattua, että jotakin kiusataan vierestä, se ei ole rohkeutta mennä kiusaajan puolelle, vaan sen kiusatun puolelle. Se on todellista rohkeutta ja näyttää, että just sinussa on munaa lopettaa se kiusaamisen tilanne ja puolustaa sitä kiusattua ja saada hänet tuntemaan, ettei hän ole koskaan yksin. Oli se tilanne mikä tahansa, niin se kiusaaminen on se surkein ja loserin tekemä asia, että se kiusaaminen ei johda mihinkään hyvään. Se pahentaa vain toisen ihmisen ja tässä tilanteessa minun asemaani tulevia vuosia varten. Eli tarkoitan tätä sillä, että se kaikki mitä minua on kiusattu on tänäkin päivänä näkyy tänä päivänä elämässäni. Se, että minulla on huono itsetunto, minulla on itsearvoisuus ihan nollassa ja oman arvon tunteminen on minulle todellinen kynnys. Ja se, että olen hyvin epävarma siitä, osaanko mä jonkun asian paremmin kuin muut ja onko musta tähän, niin se kaikki johtuu koulukiusaamisesta ja kun se itsetunto ja se on lyöty niin pohjalukemin, että ja se itsearvostus on niin pohjalukemissa, että se on todella haastavaa nostaa sieltä pohjasta tänne normaalitasolle. Ja se vie oikeasti vuosia. Se ei ole yhden päivän tai kuukauden asia. Siihen tarvii oikeasti vuosia. Siihen voi pahimmassa tapauksessa tarvita terapiaa. Mutta mulla on ollut ystävät, todelliset ystävät ja hyvät tyypit, jotka on niin kuin mulle hyviä ystäviä ja hyviä kavereita. Ne ovat auttaneet minua nostattamaan sitä itsetuntoa ja itsearvostusta paljon ylemmäksi. Mutta
voi sanoa, että se ei ole vieläkään se ei ole vieläkään oikein kunnon tasolla. Ja se tekee se vaatii todellakin kovasti töitä ja se ei tule itsestään. Ja todellakin jos olet kiusattu, älä jää yksin. Hae se oma kaveripiiri, jossa sinä kunnioitetaan koulusta tai ammattikoulusta. Niitä hyviä ihmisiä on joka puolella, mutta ne vaan pitää tunnistaa niiden pahojen ihmisten keskeltä. Ja todellakin kiusaaminen on todella ala-arvoista ja todella säälittävää. Ja minä olen aina kiusatun puolella, että koskaan ei sellaista sehän saa jäädä yksin. Mutta mitä mieltä sinä olet, katsoja? Tämä kysymys jää justi sinun omaan mieleen pohdittavaksi. Ja minä todellakin toivon, että sä puolustat sitä vähemmistöä tai sitä kiusattua, sitä kiusaajaa vastaan. Koska koulukiusaus, ja oli se ammattikoulukiusaus tai mikä kiusaus tahansa, oli se koulun ulkopuolella tai koulun sisällä, niin se voi syöstää sen kiusatun ihmisen todella syvään ja pimeään kierteeseen. Esimerkiksi se voi ajaa tämä kiusatun niin kuin huumeisiin tai jopa oman hengen riistämiseen, kun masennus ja ahdistus on liian kova. Ja se johtuu siitä, että sinua on justiin koulukiusattu ja sä et, ei ole ketään, kelle puhua niistä ja kelle ne purkaa ja eikä ole niitä vertaistukea, niin mä todellakin toivon, että kaikki, jotka katsoo tämän videon, ottaa tästä mallia ja ottaa opiksi siitä, ettei saa ketään kiusata, oli hän kuinka erilainen tahansa ja omanlainen tahansa ja erinäköinen kuin muut, niin koskaan ei saa kiusata. Ja jos näet kiusat niin kuin semmoista tilannetta, missä toista kiusataan, loukataan, menee väliin ja ole rohkea ja puolusta tätä loukattua ja pyydä apua, jos et itse pysty vaikuttamaan tilanteeseen, niin pyydä apua siihen, että se loppuu se kiusaaminen tai loukkaaminen. Ja se todellakin nämä syvimmät arvet eivät todellakaan näy päälle päin. Ne arvet on siellä sisimmässään niin syvät, että ne ei koskaan mene umpeen. Ja pikkunenkin loukkaaminen tai kiusaaminen, ne aukaisee taas uudestaan niin ihan avonaiseksi. Se on niin henkinen avonainen haava, jota ei voi leikata tai mitä voi paikata. Se on aina avonainen haava henkisellä puolella. Ja todellakin mä toivon, että tämä video tavoittaa mahdollisimman monta sellaista, joka on tullut koulukiusatuksi tai kiusatuksi yleensäkin omassa elämässä. Ja mä todella toivon myös sitä, että ne saavat rohkeutta tämän videon ohella, että uskaltavat etsiä omaa porukkaa, jotka ovat oikeita kavereita ja jopa ystäviä, jotka puolustavat tätä kiusattua joka tilanteessa, oli se tilanne mikä tahansa. Ja auttaminen ja välittäminen on aina tässä maailmassa ilmaista, ainakin minun silmissä. Ja koskaan ei ole virhe auttaa tai tukea toista hädässä. Ja niinhän se sanotaan, että todellinen ystävä hädässä tunnetaan. Ja kun hätä on suuri, niin silloin erottuu ne kaverit ja todelliset kaverit, todelliset ystävät niistä feikeistä niin sanotusti, niin tällaisella videolla mä tällä kertaa lähden liikkeelle. Ja todellakin kun lopetat tämän videon katsomisen tai tämä video loppuu, mieti mitä mä sanoin, että se koulukiusaaminen ei ole mikään pikkujuttu. Sillä on todella pitkät juuret sen kiusatun tulevaisuuteen ja niin omaan elämäänsä. Niin se kiusaaminen ei ole todellakaan mikään pikkujuttu, että ei se haittaisi pikkuinen kiusaa, mutta se toiselle voi olla todellakin suuri juttu. Ja mitä enemmän kiusaa, sen suuremmat
vauriot siitä aiheutuvat tälle kiusatulle. Kiitos, olen puhunut.